meidän ryhmässä tehdään töitä erilaisten transaktioiden parissa. Käytännössä se tarkoittaa ennen kaikkea kauppoja, mutta sen lisäksi erilaisia kehityshankkeita kiinteistösijoittajien kanssa, rakennusyhtiöiden kanssa ja sitten myös erilaisten energialan toimijoiden kanssa. Työtä tehdään yleensä aina tiimissä, eli siellä on usein vanhempia ja kokeneempia ja sitten nuorempia jäseninä ja ajatuksena on se, että kaikilla olisi mielekäs tehtäväkenttä, jossa kukin voisi kehittyä eteenpäin uralla. Tällä hetkellä haemme ryhmäämme juuri jotakuinkin vasta valmistunutta, hyvää tyyppiä, ketä aidosti kiinnostaa kiinteistöliitännäinen juridiikka ja sen lisäksi myös niin kuin sen kaupallinen puoli. Parasta meidän ryhmässä on se, että pääsee kantamaan vastuuta omasta työtuloksestaan sekä koko tiimin ja ryhmän onnistumisesta. Meidän ryhmässä tehdään hyvin erilaisia transaktioita ja kiinteistökehityshankkeita, ja nuoret juristit pääsevät mukaan vastuulliseen rooliin hyvin aikaisessa vaiheessa. Meidän ryhmässä on hyvin eri senioriteettitason henkilöitä, ja kynnys saada apua kollegoilta on erittäin matala. Minusta nuoren juristin kehittymisen kannalta on erityisen tärkeää se, että saa haastavia tehtäviä ja pääsee ylittämään itsensä